sua kiinnostaa se lopputulos, että sä et ole vaan ihan niin kuin palkan perässä siellä töissä, että sä haluat tehdä ne asiat niin hyvin kuin vaan mahdollista, ettei silleen mistä aita on matali. Henna-Riikka Erola on toiminut Skanskassa maalarina 15 vuotta. Niistä viimeiset 3 vuotta hän on vetänyt 4-henkistä, tiivistä yhteistyötä tekevää maalaritiimiä. Sen uusin työmaa on Lahdessa olevan Kivimaan koulun uudisrakennus ja vanhan rakennuksen peruskorjaus. Tehdään vähän kaikkea maalauksesta, vesieristyksestä, palomassauksesta, silikoonivetoon ja mitä milloinkin. Et yleensä ei sanota oikein mihinkään työhön, että en osaa tai ei kuulu mulle, että kaikki kelpaa. Hyvin ollaan hitsauduttu yhteen, tullaan kyllä niin hyvin toimeen keskenään ja kaikki tekee parhaansa, että ei ole yksikään semmoinen, jota ei kiinnosta. Se työ, mitä he tekee, niin he tekee tunnollisesti ja ihan oma-aloitteisesti, että meillä niin kuin esimerkiksi työn johdon ei tarvitse hirvittävästi ohjailla sitä tai puuttua heidän tekemiseen, että he on niin itseoppineita. Me tehdään ammattitaidolla ja nopeasti ja tehokkaasti ja fiksusti töitä. Niin. Tässä Saara nauhoittaa kipsilevyseiniä, että tämä on aika tuttua puuhaa, tätäkin tehdään tosi paljon. Eli siihen laitetaan saumaan nauha, annetaan kuivua ja sitten se kitataan vielä uudestaan, niin saadaan sileitä pintaa. Meidän jälkiä ei yleensä tarvitse hirveästi korjata, että kyllä pyritään siihen, että kerralla tehdään valmista ja hyvää. Kirsi maalaa siinä pintamaalia seinään. Siinä on jo valmiiksi sähkärille tehty raitoja ja kattomiehelle tehty pintamaaliraidat sinne, että nopeuttaa meidän työtä ihan tosi paljon, kun ei tarvitse mennä noita kouruja rajailemaan. Me ollaan tosi ammattitaitoisia maalareita kaikki ja osataan monipuolisesti monia muitakin asioita kuin pelkkää maalaamista. Vesi eristää, vähän niin kuin umpioi näitä elementin saumoja. Se on vähän niin kuin varotoimenpide, ettei sieltä vaan missään vaiheessa, kun koulu vanhenee, niin tuu mitään toksiineja siihen hengitysilmaan. Et tässä on just tärkeintä, ettei sinne jää mitään ilmakuplia. Tässä on palolohkon raja, eli kaikki joka ikinen läpimeno, mikä menee, yleensä ne on viemäreitä tai komposiittiputkia tai patteriputkia, niin kaikki pitää tiivistää erilaisilla palomassoilla ja vaahdoilla ja manseteilla ja kääröillä. Tiivistämisen jälkeen Henna-Riikka dokumentoi, millä aineella palomassaus on tehty, koska ja kenen toimesta. Tabletilla olevaan pohjapiirrokseen hän merkitsee läpimenon tarkan paikan ja hyväksyntätiedot. Se palaute on todella ollut hyvää sieltä, että kyllä asiakkaat on ollut siihen työn jälkeen todella tyytyväisiä. Kun olen 10 vuosia toiminut tällä äijävaltaisella alalla, niin minusta on aivan loistavaa nähdä upeita nuoria naisia, jotka tekee todella hyvää laatua tuottavasti.